Sanaston kirjallisuuskummit kävivät vierailulla eduskunnassa tapaamassa kansanedustajia. Pidin kirjallisuuskummien puolesta lyhyen puheenvuoron, jossa käsittelin painetun sanan suurinta murrosta yli 100 vuoteen. 1800-luvun lopulla sanomalehdistö ja kaunokirjallisuus alkoivat kehittyä. Pitkään näytti siltä, että painetun sanan voittokulku on yksisuuntainen tie. Tällä vuosituhannella huomattiin, että niin ei ollutkaan. Heti 2000-luvun alussa sanomalehdet alkoivat siirtyä verkkoon. Vuosituhannen toisella vuosikymmenellä huomattiin, että samoin kirjallisuus muuttuu yhä enemmän digitaaliseksi. Kirjoitin alustukseni pohjalta lyhyen blogitekstin Suomen Kuvalehden verkkosivuille. Käy lukemassa se oheisesta linkistä.